Me haluttaisiin kysyä teiltä meidän seuraajilta Tommin kanssa. Onko mun Instagram-tarinassa tällä hetkellä videoita, missä mä puhuisin tämän yhden kiusaajan äityydestä ja hänen lapsista? Kyllä. jos me ajatellaan, että se viesti, mikä me nähtiin aikaisemmin, joka oli suspiciously samalla tavalla kirjoittu kuin mitä Krista kirjoittaa, niin kyllä. Jos me ajatellaan, että se on pelkkää sattumaa, mitä me niinku kaiken korrektiuden nimessä oletetaan, että se oli sattumaa, se oli silti Krista sinä, joka päätti julkaista sen. Se oli sinä, joka päätti julkaista sen. Näin ollen kyllä, ne on sun sanoja. Silloin, kun sä julkaiset sen. Joten kyllä, sä oot nimenomaan julkaissut tänään sun Instagramin storissa materiaalia, missä sä arvostelet toisen sisällöntuottajan äitiyttä. Kyllä, 100% kyllä. Sä et ole sanonut niitä, sinun puhe ei ole tullut sinun huuliltasi, mutta se on tullut sun storista, kun sä oot lainannut toisen ihmisen todella convenient tavalla kirjoittamaan viestiä. Siellä on suora kritiikki toisen sisällöntuottajan äitiyteen, eikä mikään kevyt kritiikki. Sä oot julkaissut sen, sä oot päättänyt julkaista sen, joten kyllä, ne on sun sanoja. Koska mä oon nyt kattonut 4 kertaa mun noi tarinat ja mä en löydä tällaista kohtaa. Hän siis tosiaan nyt... Tässä nähdään vähän tämmönen, niin kuin, se tietää tasan tarkkaan, mistä tässä puhutaan. Mä voisin vastaa tohon. En mä pysty vastaa tässä. Mä voisin vastaa tohon, mutta se tietää itsekin, että semmonen löytyy kyllä. Se tietää itsekin, että semmonen löytyy kyllä. Ei mun tarvi vastaa, se tietää kyllä. Väittää, että mulla on semmosia tarinoita. Ja mä kiusaan ja haukun häntä. Niin, voitteko te ihan rehellisesti vastaa mulle, että... Kyllä. Onks tää video jossain... Screenshotti. Kyllä. Ei video, screenshotti, jonka sinä olet julkaissut sinun omassa julkisessa Instagram-storissa tarkoituksella. Kyllä, Krista. Miksi sä esität tyhmää? Miksi sä esität tyhmää? Me tiedetään, että sä tiedät, että se on siellä. Kuulemma mun Instagram-tarinassa. Tuleeko tää kokonaan sun kanavalle? Tulin vasta nyt ja on ihan pialla. Sunnuntaina tulee. Sunnuntaina tulee joskus puolen päivän jälkeen tämä minun kanavalle. Älä huoli, pääset näkemään kyllä. Ja joo, totta, voi katsoa live-tallenteen myös. Live-tallenteen pääsee myös katsomaan striimin jälkeen. Senkin voi tehdä. Mutta itessään koko tämä homma, mä laitan tämän sunnuntaiksi. Minä. Puhun hänen äitiydestä ja hänen lapsista. Kyllä. Oikeasti mä tuun ihan kohta hulluksi. Kyllä. Tässä nähdään se, että Kristalla ei ole ongelmaa valehdella. Tässä se nähdään. Sille on ongelma valehdella. Ei minkäänlaista ongelmaa. Mutta siis sehän ei ole väärin, että hän puhuu mun kuolleesta lapsesta. Ja... Ensinnäkin konteksti. Mä tarvin kontekstin, missä sun kuolleesta lapsesta, eli tästä abortista, abortoidusta sikiöstä, milloin siitä puhutaan, mä tarvin sen kontekstin siihen jälleen kerran. On aivan täysin eri asia puhua näistä asioista, kun suoraan tuomita jonkun vanhemmuus. Tässä tuomittiin vanhemmuus siitä, ja sanottiin jotain tyyliin, että ei ole ihme, että lapset on otettu huostaan monta kertaa tai jotain vastaavaa. Se on aivan täysin eri asia kuin puhua vaan jonkun vanhemmuudesta, tai sinun kuolleesta lapsesta. Niin kuin, julkisista asioista voi puhua, on aivan täysin eri asia, että lähdetkö sä haukkumaan jonkun vanhemmuutta. Jotain, Krista, mitä sinä olet vähintäänkin välillisesti tehnyt nytte. Naureskelee sille ja sanoo, että mulla ei ole oikeutta sanoa, että mun lapsi on kuollut mun äityydestä siitä, että mä... Jäbä, sä et ole äiti. Niin kuin just saying, sä et ole äiti. Niin kuin, mitä mun pitäisi tästä ajatella? Sä et ole äiti. Sä oot tehnyt abortin. Abortin vasten tahtoasi. Edelleenkään mä täysin ymmärrät, että mikä on se eri juttu nyt siinä, kun te hankitte lapsen. Mä en ymmärrä, mikä on se käytännön ero, minkä takia se nyt on eri juttu. Whatever, mun ei tarvi ymmärtää. Mutta sä et oo äiti. Piste, sä et oo äiti. Sulla ei ole lasta, sä et oo äiti. Niin kuin, mä...
Niin sä vaan et oo määritelmällisesti, sä et oo äiti. Mitä vittua? Mä haluan olla äiti. Sä haluat olla äiti, on eri asia kuin se, että sä oot äiti. Mut joku on äiti, ja sun storissa haukutaan sen äitiyttä. On se vaikea. Toivotaan, että mä en ikinä tuu saamaan lapsia, niin... No, se on ilkeästi sanottu, mutta niinku, mä voin ymmärtää monta syytä, minkä takia tämmönen juttu sanottaisi. Tää ei ole väärin, mutta sit on joku mielikuvitustarina, missä mä puhun. Niinku, jätä vaan valehtelee. Niinku, silmät kirkkaana vaan valehtelee. Tää, niinku, tää on puhtaasti valehtelu. Tää laittaa täysin kontekstiin sen, kun mä mietin jatkuvasti, kun se sanoo näitä juttuja tommosessa... Sano tuossa podissakin juttuja, mitä mä ajattelen, että ne kuulostaa kummallisilta ja kaukaa haetuilta. Tää laittaa nyt aivan täysin kontekstiin sen, että kuinka paljon se on valehdellut tuota podia äänittäessään. Ja niin kuin tämän perusteella, koska se valehtelee niin ilmiselvästä asiasta, niin musta tuntuu, että se on valehdellut ton podin äänityksen aikana jatkuvasti. Koska tämä on niin ilmiselvä vale, minkä kuka tahansa pystyy selvittämään selaamalla storeja taaksepäin. Mutta hän ei myöskään siis voinut kertoa mulle, että mitä mä puhun. Sekin on vähän jännä, eikö? Mitä? Mm-hmm. Kyllä. Jep. Sitten me haluttaisiin kuulla teiltä ihan täysin rehellinen mielipide. Mä kerron. Teistä on kumminkin iso osa semmosia, ketkä ei tunne mua henkilökohtaisesti, niin ette ole ns. Niin kuin puolueellisia, mutta iso osa on myös seurannut tätä kiusaamista jo pitkään. Mä olen 100% ei-puolueellinen. Mä oon niinku... mä sanon teille, jos te haluatte tutustua puolueettomasti Belle Barbien aiheuttamaan kohuun, tähän kiusaamisjuttuun, imetyskohuun, whatever liittyen, jos te haluatte tutustua tähän puolueettomalta kannalta, niin kattokaa mun 4 tunnin, muistaakseni 4 tunnin, mä en ole nyt ihan varma kuinka pitkä se on, muistaakseni 4 tunnin, onko Belle Barbie vaarallinen? Se nimittäin, koska se alkoi aivan täysin neutraalista pisteestä Belle Barbie kohtaa. Ja nyt me ollaan täällä monta tuntia myöhemmin. Mä en ole enää täysin neutraali jostain syystä. Jos te haluatte lähteä tähän avoimin mielin, niin se on hyvä paikka lähteä katsomaan. Me aloitettiin aivan täysin neutraalilta alueelta. Tän päivän podcasti sekä mun tän päivän Instagram-tarinat. Kiusaanko mä niissä tätä henkilöä? Kyllä. Hän siis tulee nyt ikkunoista ja ovista ulos, vaikka mä oon hänet estänyt kaikkialla. Ja väittää, että mä kiusaan ja haukun häntä ja revin hänen lapset ja hänen äityyden tänne. Ja... Revit, kyllä. Kyllä. Krista, kyllä. Sä kiusaat, haukut ja vedät sen lapset ja äitiyden tänne, kyllä. Kyllä, sä oot nimenomaan tehnyt just sen. Mä olen niin hirveä ihminen, kun mä näin teen ja haukut. Niin no en mä sano, että hirveä ihminen välttämättä tämmöisen takia. Mä oon semmoinen ihminen, joka uskoo redemptioniin. Mä uskon, että kaikki me voidaan parantua. Mä uskon hyvin, hyvin ideologisesti jopa siihen, että kaikki me voidaan parantua ja kasvaa, mutta niin kuin, ei se nyt hyvää toimintaa ole. Kumua se viesti on tosi pitkä. Mä en sitä itse henkilökohtaisesti lukenut. Tommi kertoi mulle siitä niin kuin pääpointit. No, voitteko te antaa se meille todisteena? Niin kuin, mä kaipaan niitä todisteita, mistä tässä nyt puhuttiin melkein 2 tuntia. Mutta eikö siinä ollut niin kuin, haukkumista? Joo, varmasti. Mutta mun täytyy nähdä se, että mä voin todeta, että oliko siinä haukkumista. Ja mä puhun jostain, mitä se ei ole itse nähnyt. Se just sanoi, että Männys on nähnyt sitä. Männys on nähnyt sitä. Mutta siinä oli haukkumista vai mitä? Eikö mitä vittua? Mä oon niin hämmentynyt. Miten ihminen voi olla tämmönen? Miten ihminen voi välittää näin vähän niin kuin totuudesta? Käsittämätön. Monen käytös ei ole haukkumista tai kiusaamista. Tai... Näytä meille se viesti! Mä näin itse sen ja ei ollut haukkumista. Onko sulla se viesti olemassa? Voitko sä lähettää sen mulle? Mä en tee siitä julkista, se ei ole julkinen viesti, mutta mä haluaisin vaan kovasti nähdä sen itse. Mitään niin kuin vääryyttä ollenkaan.
Mutta niin kuin sanottiin siinä podcastissa, niin se on aika semmoinen go-to näillä kiusaajilla, että sitten kun... Sun videot on mun yksinäisyyden pelastus. Oot niin kiva kuunnella. Korvat tarkkana. Kiitos kun teet näitä. Mukava kuulla. Eipä kestä. Kun kiusattu uhri avaa suunsa ja puolustaa. Milla löi faktat tiskiin ja kristäisti WhatsAppissa. WhatsAppissakin. Vittu käsittämätön. Ja oikeesti. Kustaa itseään, kertoo oman puolen tarinasta, suoristaa valheita todisteiden kanssa. Jos saa luvan, niin joo, mutta en usko siihen. Kerro sille, että Olli pyytää, niin sit saattaa tulla lupa. Ei siellä munkki. Ihan munkki pukeutuminen. Olen tämmöinen piispamunkki. Berliinin munkki. Piispamunkki. Turkulaista just tommosia. Ei tiedä asioiden nimiä. Ei kulta. Piispis. Mitä olette vailla? Ruokaa. Okei. Okay. Mutta meillä ei ole ruokaa. No, se on totta. Se on totta. Tai siis kyllä täällä nyt edelleen olisi, kyllä mä edelleen ruokaa voin tehdä. Mistä? No samasta kuin aikaisemminkin. Onko minä ranskalaisia? Vissiin niitä, mistä sä tykkää. Nyt me jatketaan, ikävä kyllä. Nyt me ikävä kyllä jatketaan, kulta. Tää täytyy saada taputeltua vielä. Ikävä kyllä. Et vaikuta siltä, että on hirveän ikävä. Usko pois, mä olen aivan täysin mentaalisesti jo ylittänyt tämän aiheen. Mulla ei ole mitään kiinnostusta enää käydä tätä läpi. Usko pois, rakas. Mä olen tehnyt sen hyvin monta kertaa hyvin selväksi. Noniin. Niin, silloin hän on kiusaaja. Niin, silloin hän on kiusaaja. Mehän ei tosiaan siinä podcastissa, niin kuin kuulette, eikä täällä puhuta kenestäkään nimillä. Mutta me tiedetään, kenestä te puhutte. Ja kyllä poliisit ja käräjätkin ymmärtää sen, että kaikki tietää, kenestä te puhutte. Mun mielestä olisi villiä, jos, jos vaikka Milla tekisi Kristasta kunnianloukkaussyytteen. Koska niin kuin mä uskallan väittää, että silloin olisi paljon suurempi todennäköisyys menestyy kuin millään, mitä Krista sanoo. Kerta se valehtelee näin räikeästi. Niin kuin se, mitä mä oon Millat nähnyt, on ollut jotain semmoista, mikä ei ole ollut valehtelua. Hyvinkin asianmukaista. Jos Milla tekisi kunnianloukkaussyytteen, niin se saattaisi jopa menestyä. Kyllä, vaikka mulla olisi itse asiassa siihen oikeus. Koska nämä ihmiset on aloittanut niin kuin out of blue tekemään musta videoita nettiin ja ryhmissä ilman, että mä oon tehnyt yhtään mitään. Ja yep. Puhuu koko ajan niin kuin musta nimillä, niin mulla olisi silloin oikeus puhua heistä takas nimillä. Mutta niin kuin mä sanoin, mä en aio vajota tuolla. Mitä? Onko tuolla nose job? En tiedä. En tiedä, en ole ottanut selvää. Tälle tasolle mä oon niin paljon tehnyt töitä itteni kanssa viimeisen 8 kuukauden aikana, että mä osaan erottaa sen, että mun ei tarvitse katkeroitua tuollaisesta ja ns. Niin kuin kostaa. Niin, mutta jostain syystä sä silti olit yrittänyt sitä itsemurhaa tai jotain sinne päin. Osaan irrottaa itseni, mutta siitä huolimatta sun kumppani pelkästään tapat itse. Tällä kerralla tämäkään nyt ei sovi niin oikein tämä teema. Et niin kuin aivan yhtä lailla kuin sen imetyskohujakson aikana, se sanoi samaan aikaan, että se voi huonosti ja että se voi hyvin. Nyt se on silleen, mä oon oppinut päästään näistä asioista irti, mutta sitten samaan aikaan pari viikkoa sitten se on mennyt offaa itsensä. Olli, mikkiä kovemmalle. Mä en laita mikkiä kovemmalle enää tässä vaiheessa. Meidän äänentasot on nyt, mitkä ne on. Siellä se on. Minun vaimoni on siellä. Mutta totta kai mä puolustaudun ja reagoin sitten, kun asiat on mennyt näin pahaksi. Ei kun ihan oikeasti niin kuin tämän perusteella. By the way, klipatkaa toi, mitä Minttu just sanoi. Se sopii tuo hyvin. Minttu haukkuu nyt Kristaa vielä. Klipatkaa toi. Niin kuin siis ihan oikeasti, tässäkin se on nyt silleen, niin kuin mä osaan antaa tuommoisen mennä toisesta korvasta sisään toisesta ulos. Argumentti on jotain semmoista, niin kuin mikä todellakaan tue sitä, että sä oot ollut kiusaamisen takia itse tuhonen pari viikkoa sitten. Oh my
paikkaa. Niin kuin, musta tuntuu, että ongelma tässä on se, että Krista tuntuu, että Krista larppaa itse tuosta. Niin kuin, teettekö se vähän niin kuin alien tulee tänne ja esittää ihmistä. Me kaikki nähdään, että se näyttää ihmiseltä, mutta siinä on jotain pielessä. Me ei saada päähän mitä, mutta jotain siinä käytöksessä on semmoista, että me ollaan silleen, että toi ei ole ihan normaalia. Samalla tavalla Krista tässä on niin kuin silleen, niin kuin minä olen itsetuhonen, mutta sitten taas toisaalta se ei kuulosta yhtään siltä, että se olisi itsetuhonen. Niin kuin mä sanon tämän ihan puhtaasti sillä, että minä olen itsetuhonen ihminen, minun vaimo on itsetuhonen ihminen, mun lähipiirissä on muutenkin itsetuhoisia ihmisiä, ja me ymmärretään, mitä itsetuhoisuus tarkoittaa. Niin kuin Krista tuntuu, niin kuin jos se onkin itsetuhonen, niin sitten se on sitä aivan muusta syystä, koska selvästi se ei itse yhdistä sitä tähän. Käsittämätöntä. Jossus. Niin kuin sanottu, nämä ihmiset on obsessoitunut musta jollain, niin on käsittänyt, okei, mä en jaksa lukea näitä vieläkään. Niin kuin bla bla bla. Hyvä, että emme siis ole tulossa hulluksi. Ja niin kuin jäbän seuraajatkin on silleen valehtelevaa, ei se meitä haittaa. Älkää huoliko, me kyllä käydään kattoo se. Ihan vaan niin kuin, että voidaan olla silleen, että eikö me käydään kattoo se nyt itse asiassa. Koska niin kuin mua vituttaa tämmönen niin kuin päivänselvä valehtelu. Niin kuin päivänselvä valehtelu on jotain, mikä menee mulla niin kuin niin yli. Yksi. Mun mielestä olen ennen näitä. Se ihminen on kiusannut muitakin jo vuosia, lapset jatkuvasti huostaan otettuna. Miksiköhän, kun äiti käyttää kaiken aikansa kiusaamiseen? Ei se kovin paljon vaatinut, me käytiin kaivamassa se. Tämän Krista on jakanut oman julkisessa Instagram-storissaan. Minäkin näen tämän. Te kaikki näette tämän. Tästä Krista nyt valehtelee. Tästä valehtelee. En ole sanonut näin. Se, että sä julkaiset tämmöisen, on, niin, on sama kuin sä sanoisit sen itse. Vähän niin kuin jos mä julkaisen ilman kontekstia, että porvarit pitäisi tappaa, mutta se on jonkun muun kirjoittama, niin te voitte olettaa silloin, että mä tarkoitan sitä, että porvarit pitäisi tappaa. Ei ole kovin vaikea ymmärtää. Et kyllä, Krista, sä vaan nyt valehtelit, ja jopa sun seuraajat on niin sekaisin, että ne valehtelee sun puolesta kanssa. Niin kuin vittu käsittämätöntä. Onko sä nyt mitään merkittävää enää?